mä teen mun meikit. John on tehnyt vähän sen meikkiä, mutta se jatkaa. Ja joo, mä jatkan mun meikkiä. Mä teen mun hiukset. Mä yritän tehdä jotain mun hiuksilla. Mä en ole hyvä niinku kihartaa mun hiuksia. Yeah. Mut mä yritän nyt tässä videossa oppia. Ja tämän videon aikana me puhutaan meidän elämästä. Ja tää video on suomenkielinen, koska me ei ole koskaan tehty suomenkielistä videoa. Niin, yleensä me puhutaan englantia, mutta me sekoitetaan suomea siihen, että se mikä video ei ole. Okei, tässä videossa me ei puhuta enkkua. Joo. Se on vähän vaikeet, koska tiedätkö, on jotain sanoja, joita ei voi vaan pystyä suomeksi. Tai sille englanniksi. Ei kun suomeksi sanoo. Miten mä sanon I'm gonna do my eyebrows? Mä teen mun kulmakarvat. Boy, if you don't... Okei, mut joo, siis we're gonna come back in a second, koska mä teen mun kulmat. Mä en voi tehdä niitä kameran edessä, jos se ei ole mahdollista. Ja mä harjoin mun hiukset, eikö sulla mut harjaa? On. We'll find her. Me löydetään joku. Mulla ei ole aavistuska mitä mä teen täällä. Okei, mut sä et varmaan halua niin noit kuuma. kiharoit niinku noin korkealla. Eiks niin? Mä en tiedä. Voit sä niinku part sun hair sit, jakaa sun hiukset kahtia. Elikkä mä nyt näytän teille, miten mä teen tän. Eli mä otan tästä osan. Ja sit mä laitan mun hiukset tänne. Mä otan nyt tän pois. Sä voit ite säätää sitä. Oh my god, mikä tää on? Tuleeko se tän näköiseksi? Musta tuntuu, mä en pysty tähän. Äiti. Mun äiti tuli. Alaikum salam. Moi! Moi! You're being very awkward. Oh my god, tässä on tällainen... Tää on niin kuumaa. Sä oot niin... Mitä? Mä yritän hymyillä silleen. Äänessä muuttu tästä tähän. Moi! Bruh. Niin do mun foundation. Musta tuntuu mä vaan jätän mun hiukset tälleen, koska mä en oikeesti... Cause you're not doing anything. Joo, tää ei auta. Mä en osaa tehdä tällä. Okay. Yksi juttu about Fenty foundation. Tiedoks vaan, if you wanna buy it, when you're putting it on sun naamaan, älä tee täpliä, koska muuten kun se Jos se levität kuivuu. tätä, tää kuivuu ja sit Joo. kun se levität, niin sulla jää niitä niinku jälkiä, niin kannattaa tehdä niinku osa. Mitä sä teet silleen? Laitat sä niinku suoraan sun sponge? En. Vai laitat sä naamaa? Mä laitan, yleensä mulla on semmonen alusta, mihin mä laitan, mut se on varmaan nytten. Kiitos. Miksi mä käytän tota? Kiitos. Mä laitan nyt mun kämmenen Sä laitat nyt sun takaosa. käteen. Yeah. Ja sit mä otan brush. Mä teen mun foundation eka brushilla. Ja sit sen jälkeen vasta sponge, niinku, että mä saan semmonen finish. Ja don't mind, jos mä katon tonne, koska tuolla on peili. Okay. Oh, mun hiukset meni takkuseksi äskeisestä, kun mä yritin. Sä yritit leikkiä. Okei, mä luovutan mun hiusten suhteen. Musta tuntuu mä pilaan sinne. Sä voit vaan jatkaa sun meikkiä. Ja mä jatkan mun meikkiä. Sleek makeup. Toi on ihan sika hyvä. Toi contour. Mut toi highlight on vähän liian tumma mulle. Ai on. Toi highlight on ihan Se sika. on sopiva mulle. Ai toi highlight. Joo. Ei. Se on liian... Mä tykkään golden highlight. Toi on liian semmonen ruskea. Mä en tiedä mitä mä teen. Katsokaa Tää on makka. Tää on niin likainen. Mut se on oikeesti niinku mä oon käyttänyt tätä niinku a lot. Jos se näyttää tuolta, se tarkoittaa sitä, että sä oot käyttänyt tätä niinku oikeesti. Mulla on sama paletti, mutta mä en oo käyttänyt tätä yhtään. Niin mulla on niinku... The thing that I Siistimä like about näköinen. this foundation Me ei saada is... puhua enku tässä videossa. Se mistä mä tykkään tästä foundationista on, koska siis meikkivoiteesta on siis, koska mä
I'm struggling out here. Niin, koska tää makeover on tosi, tietsä, se on hyvä, se peittää, mutta se on kans natural, että tietsä, se ei ole liikaa. Joo, eli basically tää on hyvä foundation, kannattaa ostaa. Sunkin piti ostaa. Niin piti. Mut ei tota saa Suomesta. Niin, mutta mennä Sephora-päivä Ruotsiin. Ah. Kaikille teille, jotka ymmärrä, mä en oikeesti meikkaa huivi päällä. Okei, siis sillä. Everything's okay. Kaikki on hyvin. Ei mulla kysytty, että menet sä suihkuun huivi päässä, et en tiedä, Oikeesti? Sitten mä olettaisin, että ihmiset nyt varmaan kysyy, että olet päällä, että missä meikkaa huivi päässä. Bitch, I don't! Toi on muuten niin hyvä. Siis se päivä, kun minä Mulla ja loppui John toi. niinku, sille figure it out. Näetkö mitä mä laitoin? Joo, mä näen. Okei, hyvä. Se päivä, kun minä ja John löydettiin LA Pro Concealer, oli meille niinku valaistavaa. Mä en oikeesti osaa syöpää. LA Pro Girl Concealers on tosi hyviä. Joo, ja ne on tosi, tietsä... Ne on niinku Like Courage. ne on ja tosi sit ne... exclusive, koska tietsä, niillä on niinku tosi vaaleis sävyys, tosi tummiin sävyihin. Ja sit näillä on myös niinku peite, corrector, niinku vihreitä, peach ja kaikki, niinku, kaikkea mahdollista. Ja kuulemma niiden makeoverin kanssa on hyvä, mutta mä en oo koskaan kokeillut. Mä käytän tätä nyt. Tiedätkö, Ninjas myydään LA Pro Concealer? Ai myydään? Joo, sellainen Ninjas. Joo, nykyään niitä on tullut vähän kaikkialle. Mut ennen niin piti tilaa netistä. Joo. Mut joo, jos mietit, että miksi tää concealer, peiteväri, mitä mä käytän tällä hetkellä, on niinku mun ihon väristä, on sen takia, koska kun sä teet sun concealer, kannattaa eka concealer niinku sun ihon värisellä jollain. Ja sit Mulla on sen silleen, että mä teen suoraan. niin, no sä laitat foundation. Joo. Se on sama asia. Mut mä en laittanut foundation mun under eyes, koska mulla on tosi, tietsä, kuivat. Mulla on oily skin, mut mulla on tosi kuivat niinku. Ja toi foundation Joo, kuivattaa. toi foundation on ihan hirveä, jos mä laitan mun. Siis mulla tulee niinku semmosia rajoja. Mä käytän tätä Laura Mercier puuteria. Ja tää on niinku translucent, eli läpikuultava. Niin sit se ei niinku, se vaan niinku set sun meikki, mut ei niinku, ei lisää sille mitään coverage. Niin yksi tosi tärkeä asia, kun teet sun meikkejä, on blend niinku oikeesti. Sun ei tarvii olla hirveän hyvä, tiiätsä, hirveän hyvä meikkaa, mut se, että jos sä levität sun meikit, tiiätsä, tosi hyvin. Joo, levittäminen on tärkeää. Joo. Muistakaa levittää teidän Sit meikit. kaikki näyttää hyvällä. Se on niinku ehkä tärkein. Ei näy. No, whatever. Se on MACin Pro Longwear Concealer. Tää ei oo mun siskon. Mut se käy ihan hyvin. Mä otan tätä mun sormella, koska Musta tuntuu mä oon valmis. se voi olla. Ei! Mulla puuttuu ripset. Mä en yleensä käytä ripsaria. Joo, mut Mä vaan niinku et käytä. en. Mulla on sitä... Aina kun mä teen meikkiä, niin sit mä vaan niinku teen Mulla on kulmat. sitä ripsaria, missä tykkäät. Kulmat ja sit ei ole. Mä teen pohja, kulmat, poskipuna ja sit välillä vähän niinku väriä. Eyeshadow. Nykyään Koska mä en jaksa niinku laittaa ripsaria, mun kestää niin kauan laittaa. Joo, mä uskon. Koska ei, sit kun mä kiharan mun ripset, niin sit kun mä oon laittanut niinku maskaraa sen jälkeen, niin suoristuu taas. Joo, sen takia sun pitää ostaa semmasta waterproof maskaraa, et se ei niinku... Joo, mut mä en ikin jaksa pestä niitä pois illalla. Mut joo. Minä ja John tykätään meikkaa, vaikka mä oon tosi vaiskoi, ja se on aika ihme asia. Mä tykkään meikkaa, vaikka mä en osaa meikkaa. Joo, se on kiva. Nyt oikeesti mä niinku arvostan niitä YouTubers, jotka pitää huivia ja niinku meikkaa samaan aikaan ja tekee meikkitutoriaaleita, koska tää on oikeesti tosi vaikeet. Ja mä arvostan niitä, jotka jaksaa tehdä jotka jaksaa tehdä makeup tutorials. Oikeesti vaikeet tehdä niitä videoita. Haluan. Siis kun sä kokeilet jotain, niin sä opit arvostaa ihmisiä. Mhm.
Siis mä en päässyt yli siitä, että mä nyt kiharsin tän kohan. Ja tää näyttää. Kyllä se lähtee Ei pois, jos oota. sä mietit. Tää ei edes ole video. Ei niin, mutta voitaisiin tehdä ASMR-video. Joo. Me voidaan tehdä puhelimella. Toinen trick, mitä mä teen, on I bake my eyebrows, koska niin sit, tiedätkö mitä mä eilen tein? Okei, mä oon valmis. Mä pelasin sitä peliä, mitä me pelataan, se Cooking Grace. Cooking Grace. Joo, mä huusin vitsin. Hei, me voidaan tehdä video, missä me pelataan sitä peliä. Me voidaan tehdä video, missä me pelataan Fortnite. Niinku striimata. Kulmien beikkaamisen Golden Bee Hilta. Se on semmonen YouTuber tyttö. Ja mä näin ekan kertaa sen videossa, kun se beikkasi sen kulmia. Mä luulin, että se on hullu, mut sit mä tajusin, että se on aika järkevää, koska mulla tulee mun kulmien yläpuolelle tosi semmonen oili niin loppupäivästä. Mulkin tulee aina. Mun makeup on niinku pretty much done. Mitä tehdään enää mun silmä. Munkin. Että musta tuntuu... Ja hai... Mä laitan vähän liikaa. Way too close, way too personal. Sean luovutti sen hiuksien suhteen, mutta me tehtiin sille tosi syvä kampaus. Mä teen vähän kaikkea Snapin eteen. Se on niinku tässä vaiheessa vähän kriittistä. Moi kaikki! Ai yökokeet. Okei, puhutaan nyt yökokeista. Me ollaan lukion 3. vuodella, eli amivuosi. Sä stressasit. Joo, mä stressasin tosi paljon. Mut musta tuntuu, että mä stressasin siitä, että mä stressaan. Mä en stressannut siitä aiheesta. Mun mielestä mun meni hyvin. Ai niin, Bilsa. Joo. Mun meni hissapäin helvettiä. No ei oikeesti, se ei ollut niin paha. Mut silleen I could have done better. Mut mä en tiedä miten, koska mä oikeesti luin ihan sikana. Mä en muista mitään. En mäkään. Siis kun mä painoin päätäkoe, mä niinku... Siis kun mä painoin päätäkoe, niin mä niinku... erased kaikki ne asiat mun päästä. Me istuttiin, siis mä muistan, siis mä lähdin. Mä olin lähes, siis mä katoin, siis John niinku vaan laittoi sen koneen kiinni ja se vaan meni makasiin. Niin menikö? Mä laitan koneen kiinni. Niin, se vaan Sitten mä menin makaa. Mut miettikää se niinku silleen, että me luettiin kuukausia siihen yhteen Mä luin vaan kokeeseen. 3 viikkoa. No joo. Sä luit enemmän. Joo, mä luin vaan 3 Niissä on niin viikkoa. paljon asiaa, että siinä on Mun niin paljon- mielestä ne meni ihan hyvin ja mä oon tyytyväinen. Mut meillä on kevät vielä edessä. Myös kirjoitin kevää. Kirjoitan kemiaa. Itse asiassa kaikki pakolliset ja kemia. Eli enkku, äikkä, enkku S2 ja matikkaa ja sit kemia. Yeah. Mä en ymmärrä, miten niinku joku... Ei feilaa kannata matikkaa. stressaa paljon. Ei, matikka, we got this. S2, we got this. YH Mulla menee on hyvin, valinnainen. ota malli musta. Hei, mikä tää on? Herätys, silloin herätys tähän aikaan. Kello on 3. Kuuntele, Niinku tää ei tasan oo 3. tää ei oo herätys, tää on vaan muistutus. Mistä? Peace out, it was fun. Nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa tykkää ja tilata.